Siihenpä tuli tota kommentti eilisen videoon, silloin tai viimeisimpään videoon, niin näistä vipuista ja näistä, että mitä tapahtuu, mitäkin. Minä tein silloin ihan alussa, joku puhelimella kuvasin vielä, niin yhden semmoisen, mutta tää tehdään nyt, kun on aikaa tässä, niin tää pitäisi olla aikaa, kun ei kettä ole tulossa tänne, niin vähän tuota paremman esittelyn. No tuota en tiedä, mutta tämä nappi on tuota, tämä nappi tästä, niin täällä on nyt standby-tilaa tässä nosturissa. Ja tuolla napilla nytten saadaan tuo tietokone aktivoitua käyttöön. Eli siinä nyt lukee crane, eli se on nosturilla ja nyt pelaa niinku puomisto. Puomisto pelaa nytten, niin aloitetaanpa ihan perusjuttusta. Niin oikean puolen kahvalla taaksepäin nousee tämä pääpuomi. Sitten se laskee samalla paikalla, kun työntää eteenpäin. No vähän ylemmäs. Eli kun työnnetään eteenpäin, niin se laskee. Vasemmalle kahvaa. Koura lähtee pyörimään vastapäivään. Ja toiseen suuntaan kuin kahvaa myötäpäivään. Ja sitten tässä on näitä sanotaan helikopterikahvoksi näitä, niin tai pistoolikahvoksi, niitä tuolla ruotsin kielen puuajoryhmässä, niin ne kysyivät, jos joku, jolla on mennyt rikki, että onko kellä käytettynä ehjää tämmöisen, niin pistoolikahvoista puhuu. Elikkä pistooli, elikkä niin tavallaan liipasin, mitä ne tarkoittaa sillä. Niin. Tässä on koura sitten. Peukalolla auki ja koura. Ja sitten etusormella täältä, niin se menee kiinni. Peukalolla auki. Etusormella kiinni. Tämä on voi sanoa, että ei voi enää ergonomisempi kahva olla kuin tämä. Mulla oli siinä omassa sähköohjatussa nosturissa oli ne, mitkä tulee hiijapissa, se on ne pusserin lohkot ja sitten ne kahvat, missä on se rulla tai sitten se liipasin täällä eessä, mitä käytetään näin, niin voin sanoa, että 20 kertaa parempi käyttö. Ja sitten tietenkin toisellakin puolella on kahva. Nääpä nostan tuota puomia vähän ylemmäs. Puomia ylemmäs. Ja tässähän on kans niin kestääköhän se mulla tuota puomi kestää sellas. Niin vasenta kahvaa taaksepäin vettä tulee taittopuomi, vippipuomi, miksi niitä itse kukaan ainakin sanoo, niin sisäänpäin, ihteenpäin. Ja sitten kahvaa eteenpäin. Se menee kauemmas, loittoneen tai poispäin, miten nyt haluaa sanoa. Ja sitten seuraava on semmonen, pitää nostaa vielä tuota puomia nostaa ylöspäin, eli oikeeta taaksepäin. Niin vasemmalla kahvalla sivulle, vasemmalle kun käännän kahvaa, nosturi kääntyy vasemmalle vastapäivään. Ja samaa kahvaa kuin oikealle, niin myötäpäivään oikealle. Ja sitten täällä on kans tieten, niin etusormi peukalo. Peukalolla painetaan liipasinta. Yletin tulee. Tai kun minä painan ensin, kun se on tullut. Eli etusormella vettää yletintä sisään. Ja peukalolla
ulos. Ja sittenhän tällä sammolla kahvalla ajetaan sitten tukijalat. Ja tuossa tässä on erilaisia nappeja, millä pystyy sitten nosturisäätöjä tekemään. Elikkä menu, mikro, tällä saadaan muutettua nosturin nopeutta. Yhdellä napsauksella, näkyykö se heijastaa? Yhdellä napsautuksella menee 50% nopeus. Toinen napsaus 20% nopeus. Elikkä nämä ei nyt niinku minä vajan paakan ihan nyt täysille kerralla. Niin se on nyt vipu ihan pohjassa. Se juuri liikkuu tuo nosturi. Ja silloin on niinku koko nosturi on yhtä hiossa. Ja vielä sitten yhden kerran kun painetaan, niin se menee nollille, eli silloin se on ihan normaali nopeuksen funktio. Tämä on sitten nosturin säätöjä varten. Tuolla vaihdetaan sitten säätöarvoja ja tuolla kuitata. Eli enterinappi. Mutta nyt kun halutaan tukijalakoja käyttää, tuollahan lukee crane. Painetaan tästä tätä menunappia. Sinne muuttuu extra. Niin sitten extralla, niin vasemmalla kahvalla vasemmalle päin, niin se levittää tukijalat. Voi tuo aukasta tuo oven, niin että näkee paremmin. Levittää tukijalat vasemmalle kahvaa. Ja sitten toiseen suuntaan oikealle kahvaan, niin se vettää sisään tukijalat sitten. Noin. Ja vasemmalle kahvaan, niin tulee tukijalat ulos. Nyt kuuluu loksahtavan toinen. Ja sitten molemmille puolille, niin muistaakseni kumminpäin, kun taaksepäin se näkyy. Ajatuksissa aina tekee, niin ne menee oikein. Elikkä taaksepäin, vasenta kahvaa taaksepäin nytten, niin tassu menee maata kohti. Ja sama homma on toisella puolella, mahtaa olla niin paskainen, eikä sinne mahan näykään mistään välistä. Niin toisella kahvan lahin vain taaksepäin, niin se pannee tassua maa. Ja sitten tässä ekstra tilassa ollessa, niin hytän nosto on vasemmalla täällä. Elikkä etusormella lähtee hyttä nousemaan ylöspäin. Ja peukalolla kun painaa, niin se laskee. Ja toisella kahvalla on kans toiminto, mutta se ei ole nyt käytössä, kun tällä on pankonsiirto. Jos nosturin lohkosta otetaan pankonsiirto, niin se on tässä. Mutta se on nyt tässä Mersussa on otettu pois käytöstä, koska kun Mersussa on tämän kääntyvän pöydän takia, niin siellä on kaksikarainen lohko tuolla pyörivän telineen takia, niin kaksikarainen lohko on tuolla auton rungossa portaajan alla. Niin siellä on pankosiirtolohko myös, eli se toimii sähköllä menee sinne tieto, niin se pelaa nyt täältä. Minäpä käännän tuonne. Elikkä sitten nosturille mennään tällä menunapilla taas. Että se alkaa tulee crane-teksti sinne, niin nyt pelaa nosturi. Pankosiirtohan on... Mä menikään se tuon oven kiinni. Pankosiirto on tässä... No sehän tietenkin, miten koplaa johot, niin liittää johot, niin alalaijasta painaa, eli omalta laijalta, niin tämä on laitettu niin kyllä loogisesti, että se pelaa, että kun tästä painat, niin ne tulee tänne niin itseä kohti. Tuosta niin menee taaksepäin. Ja nyt kun se vähän hittaasti pelaa, niin minä painan nappia sormella ja sitten ranteella pikkusen tuosta kouraapaan samalla pyörimme, niin se jouduttaa pankkojen siirtymistä. Vähän on jäätä rungossa, kun se
tuota jytissä. Kukaan se nyt soitti? Joo. Ei se kerkkiä soittaa tuota myöhemmin. Niin tuota, se jouvuttaa vähän. Se nyt löysään kouran pyörimisen, se menee vähän hittaammaksi ja pikkusen, niin se aavistuksen verran nopeenee, mutta... En minä tiedä. Minä jo kyselin tässä, tilasiko se siihen uusia tuota, varoventtiilejä ja niitä, mitä siinä tarvii tullakaan, niin... En minä tiedä, ei mulla kyllä ole tarvista edes saada nopeammaksi tätä, että... Minä luulen, että se on. Kun se jaksaa täydellä, minä olen siihen, milloin minä laitan tukkia siihen, lataasin niin 20 tonnia, panin tuohon nippuun, niin jaksohan tuo liikkua. Samaa nopeutta, niin... Onhan se vähän tietenkin... helpompi niinkö letkuille ja kaikille, että tuota, ei kauheilla paineilla ja öljymäärillä tuo liuun, se kuitenkin ottaa niin paljon voimaa tuo, että se tuota... En minä tiedä. Mulle kelepaa tuo. Ei mulla oo. Tai minun elämä ei kaaju siihen, että jos se minuutti menee ylimääräistä aikaa, että liikuttelee pankkoja, jos se vaan kestää pidempään. No. Annan mä nyt vähän eri kohtaan tämä, kun viimeksi kuvasin silloin, niin oli tuota... Tuo. Lasipyyhkiä, no. Varret oli kuvassa, kun en tiedä miksi ei hoksannut. Oho! Miksi ei hoksannut, että tuota... Ne rösöttää tuossa kuvan laijassa. Oho! Ja sitten, oho, joo, se pitää perkeittää nollata. Eihän nollaamattakin mulla on. Pitää sitten joskus vielä enempi kuin aikaa, niin tuo nosturin säätöhomma, niin kahtoon läpi, se on vähän se ottaa enempi aikaa se. Se säätöhomma. Tai näyttäminen. Ei itse se säätäminen, kun naputtelee, niin siinä ei nyt iso homma mene, mutta se alkaa niinkö... Justiinsa saman kilon verran näytti eri lukemaa kuin mitä ensimmäisellä nostoi. Että kun alkaa näyttämään, niin siinä menee tietenkin sitä aikaa, kun yrittää muistella, että miten tapahtuu tuota mistäkin. Kun se on vaan jotenkin niin luonnollista, kun niitä on naputellut noita, niin... Tulee kesken kuormaksi, niin joskus tuota naputeltu, olisi tuntuu, että ei pelaa joten, niin sä nosturin jo pitää. No siinä oli ne ohjaan liikkeet, kun ei se ollut, oli tuota kiinnostusta tietää, että mitä tapahtuu mistäkin kahvasta, niin näyttää pitää muistin aikana nyt se tehdä, kun se varmaan on unohtunut. Ne oli niinkö nosturin liikkeelle tuota. No ja sitten onhan siinä tietenkin napit on tuossa, mutta kun ne on tukijalkapalakeille, niitä ei ole niinkö yhdistetty ollenkaan. Että ne on näihin tähän Ulsbergin tähän järjestelmään on liitetty nuo tukijalkapalakin nuo johot, niin ne ei noista niin sanotusti tehasnappeista, niin ei pelaa tuo alalohkolla mikään. Siis nosturi alalohkolla, kun autossahan on kans lohko, josta sitä sanotaan niin alalohkoksi, auto alalohkoksi. Torstaina käytiin tosiaan. Eilet nyt eletään niin perjantai huomenta vielä, kun on
Sanna. Niin tota, perjantaita elellä ja kellahan on jotain. Mitähän se on? Onko se 8 aamusta. Torstaina tosiaan Saari-Savotalla kävi lehtitoimittaja, vai ei se mitään muuta kuvia otti, vaan kun tultiin jää yli ja vähän videovilmiä. Ja ei se niinku sen kummemmin haastatellut, nimet kysyy vai ja paljonko on puuta kyyvissä. Ja otti valokuvat minusta ja johtajasta ja lähti ajelemaan pois sitten se akka sieltä. Se tulee tuota, se on, netissä on se lehti, mutta se on maksullinen lehti, mutta tuota, pitää katsoa, jos minä siitä saan tuota paperiversion, niin ostaa tilaan varmaan se paperiversio siitä lehdestä. Se joka kuukausi ilmestyy, että se varmaan mennään, mutta se ensi kuussa tulee. Niin. Jos siitä laittaa sitten... Tai minä tekin... Ei mä saada tuota laittaa niitä kuvakaappauksia, jos ottaa sitä lehdestä tai jos valokuvia ottaa sitä lehden sivusta. En tohi tuota. Koko juttu, että jos kuvaan pystyy laittamaan, kun tullaan siitä. No, pitää katsoa, minkälainen systeemi se on. Eihän niitä saa noin vaan levitellä varmaan. Se on semmoinen, se on urakoitsijalle tarkoitettu lehti, eli siinä puhutaan kaikista mahdollisista urakoinnista. Siinä on maatilahomma ja metsätaloudesta asiaa. Ja puhutaan, oli siinä näkyy tuota Metsägruupin juttu. Metsägruupistakin oli otsikko, niin kun katson. Miten se meni niin hiljaiseksi sitten? Eikö? Joten niin tuntuu, että niinku... Ois tyhjäkään niille mennyt auto, vaikka tämähän pellaa satana. Niin mukavasti. Metsägruupista oli tuota... otsikko, tai metsäboardistahan se oli. Se otsikko siinä, että ei ole tuota täyttänyt odotuksia, miten se oli, en muista tarinaa. Ei päässyt lukemaan sitä juttua, niin en ala sen enempää puhimaan koko homma. Vieläköhän täällä on? Mutta tuli vähän käyttöä vähän hetki julkisuudessa. Kummalla puolella se on tullut tien puolella seuraava pino. Mikä on nämä samaa numeroa? Ei tainnut olla. Ohjelmanäkkiä tukijalat pitää vettä sisään. Eikä tässä nyt, niin minä näytän, niin... Mä en mihin minä panen tämän kameran. Niin. Minä olen vain yhtä aikaa tota... Noita vipuja, eli tukijalat nousee, vettää sisään ja peukalolla hyttiä laskee sitten, niin pystyy niin kerralla tuota tekemään kaikki. Kaikki ei tarvitse tuota, täältä paneelista niin nappulolla yksitellen tuota, kasata tätä nosturia. Nääpä siirrän tuohon toiselle pinolle. Totta hanskat, voisiko näyttää ketä? Ketingit levitti. No.
Oho, menikö ne vähän liikaa kierroksia? On se keula taas sen näköinen, että oli sitä vähän sumua tuota. No se oli eilisen päivä oli. Tämä aamu oli, että ei tarvinnut ajaa kuin 70-75. Että jos meinasi, että tuota, lasit pysyy sulaan. Heti kun nosti 80 vauhin, niin ei kun jää. Jäähän veti. Siellä on tuolla ensimmäinen näkyy, tuossa on tuossa hakkuu aukelen, sitten tullut tuota kaivinkone jo mätästämään, kun tämä on tuota tosiaan täällä soitten takana tämä savota, niin tuota helpompihan se nyt on, kun sopi konneen viereen, niin tarvit tuolta ajeen. Mulla pitää panna tuota. Mä olikin eri. On niin korkealla pahimmoille tekehtää alkaa tuota. No. No nyt se meni poikki. No meni poikki. Rimpuilemaan ja maalailemaan. Laitetaan välipuulla. Välipuulla eri. Tää merkkipuuksi vaan, että se näkyy. Näkyy kamerassa, että saa vaan vähän kuoppaa kaivettua tuohon, että tuota. Saavi vähän tasalle. Tasalle noita puita. Olisiko siinä semmoista mukavaa? Täällä vinoutuussa ei ollut oikein semmoista. Hyvää välipuuta. Tuolla on näkyy tommonen vähän ohuus. Otetaanpa tuu. Oh, et sinä ku. Tuosta. Siitä laitetaan yks merkiksi. Kumpi laita se on alempana. Etuvuvan takaa laita. Noin, niin ne näkyy tuolla kamerassa sitten. Täällä alkaa tuota laittamaan tuota, minä käyn tehtaalla, niin ajan halliin. Alan tuon nosturin laittamaan työvalot. Eilen käytiin hakemassa tuosta. Eipä panna tuota numeropuita tuohon ihan noin vierekkäin. Nehän menee sekaisin siinä, kun on vierekkäin numero. Niin tuota, Torniosta osarattalta niin käytiin hakemassa 8 kappaletta Nordic Lightseja. Kaksi niitä isompaa, onko ne 42 wattisia sitten. Niin neljä niitä 42 wattisia, kun mitä ne on kolta niin isommat. Ja sitten neljä tuota, onko ne 21 wattisia, kun ne on niin tuo. Mitkä passaa tuohon taittopuomin tuohon. Kotelosissa ne pienemmät. Niitä otettiin 4 kappaletta. On vähän nyt hyllyssä. Ne isommat jo tilattiin aikaisemmin sinne. Tää oli tilannut johtajan. Niillä oli hyllytavarana tuota. Niitä pienempiä, niin otettiin ne siinä, kun ne tiskin vieressä sattui sopivasti olemaan. Jäännipäkä oli semmonen kaahe haarikas siinä.
No, noin pitkä puu ja meni huti tolopasta. Miten se? Onko se vähän perjantaa viihis? Eihän se saisi olla eikä näkyy perjantaa viihis töissä. Tahtoo olla yllä, että se menee se viihis aika äkkiä, jotta sanottu. No. Noin. Oho, se väijä justiinsa pyssykään tuotu. Mitään kautta minä ajan. Tää kunnan varaltakaan, jos minä menen tuolta Övergaaliksin kautta, niin sehän matala silta. Sehän lopetti nyt kokonaan puhaltamasta tuu lämmintä. Aamulla pani niin pienelle ton termostaatin, niin se ei vissi oikein tiedä, että mitä se tuota puhaltaa, kun meillä oli tuota olla kuumempi kuin saunassa. Tämä tuolta tiedä taas vähän niin eri kohta, väärään kohtaan tuo auto, kun oli niin matala tuo pinon nokka, että siitä ei saa reilu 2,5 nippua, että saa tuolta urkkia noita. Oi. Eikö se yltänytkäs? Anna vaan noin päin, niin ei tuota näe, että se on tuommoinen kiikarin mallinen puu. Missä se tuossa se oli, kun minä tein se tuonne ihan reunaan kuitenkaan tuo pötikkä jäänyt, kun se oli noin lyhyt. 2 metrisen tein ne tekee täällä. Täällä vissiin saa oikeasti tehdä edes 2 metristä. Taisi olla minun mielestä 3 metrinen aina. No, on vaan isännälle tukkia saatu puita. Isännälle tukkia saatu siitä metri enemmän. Pirukon niin kaukana tuolla lumivallin takana tuo pino, mitä puomi suorana urkkia. No ei hirveen painavia oottu. Tuommoista vaaramännikköä. Vähänkään enemmän se lippuu jos on seassa, niin ei täyttäkö, täys kourallinen ihan tonnia vaan. No ei se iso oo kyllä kourakaan, mutta tuota.
aleta kuitenkaan pieksemään ja hakkaamaan. Pöliän näköinen tuo toinen päätte, niin en yritä alkaa edes tassaamaan sitä. Perkele, eikö se ollutkaan sille tolpan takana, kun halusin maastoutua tuon. Oi saatana. Nyt se alkoi taas vepaasta jyrräämään ja jurisemaan. Tämä tuosta kun oli sopivasti tyvi puut ja vielä numero, niin pannaan taakse. Melko rapsakkaa puuta on kyllä, ei kestä yhtä tuota. Vaten sehän olikin vähän tämmönen porkkanan malli. Heti rasahti poikki. Ja vielä kaupan päälle siksi toloppaalle. Kylykin jäisi. Nyt on kyllä mukava lupsakka keli, -7 ja tiet on kyllä nämä polannetiet, mitä on niin kuin hiekotettu ja kun no se kun se on niin kylmää ollut kuukauden niin ja 7 astetta nyt pakkasta, niin ihan semmoista kuuraa puskee tuohon pintaan. On makia lasetta kyllä. Taaksepäin. Vähän tasoittuu siitä, miten päin tuonne laittanut olla etutyvissä. Etutyviä vai ei nyt ei sattunut. No, semmoista kohdasta. No. Tää tälle päivälle yrittää jaksaa laitella noita työvaloja kuntoon. Ei menis pyhää aikaa, jos on näin laaha keli, niin kyllä se on käyty melkein kelekka kaivettava jo tallista. Et jos se vaan 10 asteen hujaa kala pyssyy, että paljon kylmemmällä kelilläkin lähtee. Vaikka hyvät on tuota kelekkakamppet, sen puoleen kyllä. Mukavempihan se on. On semmonen mukava lupsakka keli. Thank you.
miten se tuo asettuu tuohon, kun tuota röyttää, että miten sattuu tuossa. Mutta se meni taas tältä auton viereltä purkkimiseksi. Urkita, eipä tässä ole. Eihän se sen kummempi homma ole. Vähän ottaa aikaa, mutta ei meillä ole kiire mihinkään. Ja perjantainahan ei ole enää kiire mihinkään. Kun se työviikko alkaa olla taputeltu, niin silloin ei ole enää kiire mihinkään. Eihän ole. Paitsi jos on mökki leviltä vuokrattuna, niin silloin on. Kaikki mahdolliset keinot on sallittu, että ei tarvitse koko päivää olla. Olisiko se mukava lillua jossain poreammeessa jakuutsissa mökin pihalla? Juo kahvia ja katella meininkiä. Irish coffee. No. Irish kohvit. Kääntypääkä nyt suoraan siihen kaikki. Ja sitten on vielä isompi kourallinen, ei tänään joutu nostamaan. Vaikka kuimaa on, tuolta otetaan tätä sumppuja. Sumppuja, että saadaan kolo täyttä. Oliko siellä liikaa? Ei voi enää siemenpi tolopannakkaan puolella kuin tuo. Puolet on tolopan takana ja puolet on tolopan yläpuolella, niin se on virheitön tolppapuu siellä. Yrittää ängätä ja vängätä tuota. En minä usko, ei tarvi mahtaa edes nosturia jättää, kun ei se hyvä tuota. Hyvä tuota jättää, kun se tässä on semmoiset takkuutonnit tässä näillä puilla, että tuota. Että jos minä vaikka nosturin päällä menen 75 tonnia tuohon tehtaalle, niin se on silloin se on jo silloin enempi kuin tuota se takkuutonni määrä ilman nosturia. Ja siltikin se on vielä luvallinen kuorma. Ja vaikka näitä kuin pieksässä hakkaisi, niin ei näistä saa näistä. Nämä on semmoista sumppua ja tuommoista vaaramännikköön. 1,5 tonnia saattaa hyvällä tuurilla saada, sillä ei ole nyt merkitystä siihen nähdä, että hakkaat saa tuon vaakariipukkeen palaseksi.
teet tuu. Se on taas eilen tää sama. Minä just eilen kyllä otin saaressa silloin niin johtajalle sanna, kun tekee ton nipun valaammeksi tuossa, niin jotta sehän on valaamis, että minä siirrän nipun. Sitten kun lähdet nippua siirtämään, niin heti pistää joku puu silmään, että tuo on niinku väärässä kohtaa. Ei pysy kyvissä, saattaa tippua. Minä vaikka tulee noita viestejä niin pirusti. Seeskarissa on vaakarikki, tuli viesti. Vaakarikki, mutta voi ajaa. Elikkä kuutiolla keltaiset laput tehdä. Tämä on nyt niinku perjantai, että ei kannata niinku joka sinne tällä toimittaa täällä näitä seuraajista puita, niin ei kannata niinkin nyt noterata tuota varmaan sen kummempaa. En tiedä milloin tämä tulee. Tämä tulee varmaan saatana puomi tolopan nokka, mutta mikä se. Seuraavalla viikolla vasta tulee tämä video pihalle, niin se on tilanne on ohi. Joo, se mulla oli edelliselle videolle tarkoitus tuota antaa vähän niinku palautetta, kun tuota sillä muutamia videoita, tai monenkin videoja on tullut tuota kommentteina semmoisia kysymyksiä, mihin on vastaus ollut jo videolla, niin eikö niitä tule katsottua sitten ihan joka minuutti niitä videoita, kun kysytään asiaa, mihin on vastaus videolla. En muista mikä se viimeksikin oli semmoinen päivänselvä asia, että mikä tuli julukin videolla, niin se oli kommenteissa kysytty, se justiinsa sama asia, melkein sanasta sanaa oli se kysymys siellä, että mihin minä vastasin videolla. Niin en, jos ihmettelet, että en vastaa, niin silloin todennäköisesti on se, että siihen on jo vastattu yhden kerran, eli se on videolla näkyy. Ja sitten jännä homma tuossa, tämä ei nyt niinku liity mitenkään kommentoitiin, mutta kun tulee selattua tuota YouTuben noita tilastoja siellä, että mitä on katsomisajat ja katsomiskertoja ja sun muuta, mitä siellä näkyy, niin se on kyllä jännä se keskimääräinen katseluaika. Se on semmoisen tunnin ja sen puolentoista tunnin videon, kun laittaa YouTubeen, niin keskimääräinen katseluaika niin on ollut jotain tyyliin 19 minuuttia viiva 21 minuuttia. Ja sitten kun laittaa jonkun lyhyemmän video, mikähän mulla oli silloin se lyhyt video. Se missä minä lastasin vientiauton laiton tuota lemppasilla penkkikoneella niitä puita, niin sehän ei ollutko mitä se oli 5 minuuttia, kun se oli se video. Niin sitä voi luulla, että kun sen lattaa YouTubeen, että siihen tulee, että siinä on keskimääräinen katseluaika semmoisessa videossa niin 5 minuuttia. Että sen nyt jaksaa itse kukaankin katsoa, niin ei ollut mukaan kuin minuutti. Minäpä katson, kun mulla on puhelin taskussa, etten valehtele yhtään. Tai että en ala valehtele. Sisältö. Tuossa.
5.32 on sen videon kesto, niin keskimääräinen, näyttökertojen keskimääräinen kesto 1.35. Niin minä en tiedä, mihin tuo perustuu. Minä luulen, että tuommoisen videon kun laittaa, niin minä luulen, että tuossa oli montako se yli 1000 katselukertaa siinä oli niin minä luulen, että jos puoletkaan kahtoo 3 minuuttia sitä videoa ja toinen puolisko kahtoo vähempi kuin 3 minuuttia, niin ei siitä voi tulla 1.5 minuuttia keskimääräiseksi ajaksi, niin tuo se vähän ihmetyttää niin kuin YouTubessa tuossa, että mihin se perustuu se laskenta, niin minä kyllä, jos tuommoinen video on, että se on 5 minuutin, ja varsinkin tuommoinen lastausvideo, missä näkee lastauksen niin kokonaan, niin kyllä varmasti katon 5 minuutin videot niin minuutille läpi. Niin ihmetyttää kyllä tuo YouTuben tuo laskukaavahomma. Minä luulen, että se on noissa tunninkin videoita esimerkiksi, niin minä luulen, että sielläkin on, jos ihan niin lasketaan, niin minä luulen, että se on, luulen, että 1.5 tuntia ainakin on se katseluaika keskimäärän, en tiedä. En minä tiedä, jos Kesseli tai joku muu kahtoo siellä, niin kommentoikaapa siihen, että miten ootteko ajatellut tuommoista hommaa ja paljonko on esimerkiksi tunnin videolla niin katselukertoja tai keskimääräinen katselu. Tuo aika, katselukerrathan näkee kaikki, mutta näitä ei näe, näitä keskimääräisiä katseluaikoja ei näe kuin se, joka laittaa videon tuonne. Tähän ne nuopuut tuolla oli, kun oli lumeen alle, taisi koivuja olla. Jätetty tuommoinen pikku tussi tuo. Ei kun havuja, miten ne tuonne oli noin kauas? Siinä on joku käynyt taas ronkkimassa, että se on pinon nokka sinne jää. Onko ne havuja vaan kohdalla? Ah, kyllä se havukuittua on. Ei kun ne on noita ojapuita. Rapapuita, joo, sillä ne oli tuonne jätetty vähän eri. Oliko se tuo reuninmainen tervepuu tuossa? No nuo on. Tähän kuuluu. Ja joo, nämä ojassa on, nämä on telalla revitty ja nämä on. Joo, ei nämä on niin paskasia. Nostetaan tuohon, kun siinä on toisella puolella on tuossa koivupinon. Joka hakkee tuosta noita koivuja. Saavi laittaa samman kyytiin ne menkö energiapuuksi. Joo, niin tosiaan semmonen on pistänyt tuossa silmään. Ja monta kertaa ollut tarkoitus sanoakin tuosta katseluaikahommasta, niin että jos siellä joku kahtoo muu tubettaja, niin Jupe tai Kesseli, niin kirjoitapa kommentti, että paljonko tunnin videossa on katseluaika. Ihan mielenkiinnostavaa, että onko se naamakertoimen mukaan vai miten se tulee se laskukaava sitten, en tiedä. Oi saatana, ei se lennä tänne pätkä. No
kävin hakkeen aamulla pikkutukkia sieltä, missä se kuusitukkikorvan kanssa värkkäsi siinä kääntöpaakalla, niin no nyt oli koneet tuotu sieltä pois, niin oli ajettu se talavitietä pitkin sinne kesätien päähän ja kääntöpaakalta lähtäneet sitten lavetille niitä. Merkele oli koko tien polanteen hajottanut sinne. Oli ihan se raskas tulla. 5 senttiä semmoista ihan pulverilunta. Ei niinku näihin kävelemällä hyvä, että pääsi kulkemällä kääntöpaikalla, kun se jauhautui kengän alla. Ei, se piti tulla se 2 kilometriä siihen kesätien päähän, niin sieltä talavitiltä, niin teli piti olla pikkusen kannatuksella koko ajan, tönkkilukko päälle. Ei saatana kulkenut mihinkään. Yksi meidän porukasta kävi sieltä isoa tukkia hakemassa, minä sitä ootimis siinä kesätien päässä. Niin se sanoo kanssa, että on raskaasti tulleen kyllä, että jauhautui se polaan. Tietää, että tommonen pakkas lumiko on polanteeksi polettu ja sen kun telolla ja ketjulla ajat rikki ajokoneella ja motolla sen, niin minkälaista pulumeria se on se lumi. Oi saat. Se vähän asettu paremmin tuhko, niin oustittu. Ei, kun se on vielä tyhjän päällä tuossa tuo petikkä. Se on käännettävä toisinpäin tuo tyvi tuossa. Se ei muuten onnistu. Se valluu tuonne. Oho, tuonne tuon takanippuun puut. No, eipä se paljon kummentunut. No. Niin, ja muistia, joo, näitä vielä näitä hallintalaitteita tässä, niin no, vaaka, niin sehän on tuossa. Tuossa on tuo kuittausnappi. Siihen sitä ei voi ohi painaa, on se sen verran leveä. Vaakatasso on tuosta, niin ei jää törsettä. No, mikä se tässä on? Miten minä tähän laitan äskettäin nää huolet? Eihän tämä onnistu tämmönen. Ei, tämähän meni ihan tavaran koettelemiseksi koko mummon pesun. Siinä on kyllä sen näköinen sekasotku tuossa, minkälainen korollisen minä siihen taio, että se oikea. Siinä olisi hyvän näköinen takatyvi tuossa. Ja sitten on vieressä etutyvi tuossa. Niinkö? No, eikö nyt väärin pomppasi väärälle puolelle. Siitähän se tasoittu. Siihen pikku kiilapuita pitäisi saada tuohon väliin. Miten se kävi se laitapuun, koska eikö se meni väärinpäin? Väärinpäin, pannaanpa se tuu. Miten mä vielä tuosta keskeltä nuo poosin näkee tuon? Tänne melkein jo puomiin laittaa kamera, kun se on ne laaha, että mä näkee tuon. Koko porukalla näkee tuonne nivun päin.
tuosta tuommoinen mäntyjyti. Saasko se sieltä? Olisiko se vielä niin tasapaino, että se pysyisi leukojen välissä? Ja noita kun tuolle nostelee, niin sitten aina kouraa puristaa kiinni. Mutta se ei vaan lipsaha sille. Ja tuolla on yksi tuolla. Yltääkö sinne vai pitääkö se ottaa vipuun jutskalla? Justiinsa ylti. Oi, tulee. Mä täältä tämmösiä sopivia puita tuohon nivun päälle. Kummin päin sillä on tyviä, tässä on vähän taaksepäin tyviä tuohon keskellä. No. Noija. Siihen. Ei, juuri saattaa saada täyden painon tuohon kärryyn. Mikä se siellä takani puu osuu puu? Onko se mukaan niin takana mulla on puuttus? Nyt täältä nämä pätkät nostetaan tuonne nipun päälle. Mitä minä osiin siirtelin tuossa ja urkin tuolta. Kyllä siinä on. Oi, miten se tulee tökkössä? Olipa lähellä tämä. Hyppää takaisin. Nyt sitä jos menee kouralla revimään tuonne, niin se vetää se itsensä takaisin. Yhtensä takaas. Pitääkö se vielä nostaa pari tuota jytikkää tuohon, että se on täyden näkö. Täyden näköinen, niin että se on täynnä. Ei pelkästään näköinen, vaan että on myös tää. Kestääkö se oikein hieno jo laittaa sen? Mikä jytikkä se tuolla? Oikka! Mikä se tuolla? Puuha se on, mutta minkälainen? No. Oi kauhea, minkälainen tyvi jytikkä oli tuo. Kinooksessa pannaanpa se tuon. Pinon pää. Noin. Oi kauhea, että tuli mahtava. Siitä välipuu poikki ja siitä jämää matka. No eikö se lähti, otetaan mä ton. Noin se. Ketinki.
Ja se mulla meni tuohon ohjelma, se on, näkee kokonaispainoa, kun minä tästä nyt kun... Se oli 700, kun se oli tuon kärry, kun minä lopetin ja sitten tuohon. Kerkesinkin minä tonnia ihan tuon nostaa. Tätä mä siitä tuon... No, uskalla koskea noihin puihin, kun ne kuitenkin tipahtaa. Tipahtaa nyt sitten. Kuitenkin purkaa tuo kolo. Ensin tyvipuomi tuonne kolloon ennen kuin alkaa kaura, että se ei hajoa tuo kolo tuosta. Noin. Pikkusen yksi ytikkä siihen olisi melkein tuohon sopinut tuohon puomin kuppeleva olokkoon nyt. No helpompi nyt se maalilla vettä vielä merkki tuonne laittaa, että kettingit on, niin pystyy kettingistä pitämään kiinni, kun sen maalla roikkuu tuo. Katohan akkuhin on ihan tulipunaisena näkee, kun lopputaan tuo merkki on punaisena tuossa. Loppuu virrat sut. Ei kun perkele, sen pitää ottaa matka. Eihän minä nyt tänne tätä ajat. Joo, nyt se rupesi pelaamaan tuo. Minä taivutin sitä. Pitää kahtoa, onko se tuo sen verran rautaa kokeilla tuota. Mulla ei sitä magneettijalakaan on nyt, että onko se magneetti, pystyykö se hitsaamaan vai onko se... Onko se tuota kevyyttä metalli? Semmonen siihen tuli karahkakuori. Joo, nämä oli tosiaan ojapuita ollut. Ei niitä tuu. Tehaspuu sekkaavolla, että siinähän ne lähtee, kun tuossa on koivuja. No joo, minäpä tuota alan köyttelemään nuo kettingit koukusta. Pääsee taipalle. Ja sitten minä ratkaisin tämä kiinnityshomman niin yksinkertaisimmalla ja siistimmällä tavalla, että ei tarvitse montaa reikää alkaa porraamaan, niin porasin yhden reikän.